lauantai-aamua. Kellon ollessa 10.12. Ja nyt on menossa kylällekään pikautinen nestettä ostamassa. Ostamassa tuolla ja kaupanjärjiltä ostan ja sitten on ruvennut kaveri on rakentelemaan itse noita modeja. Katse, en minä tiedä, onko se myynyt niitä vielä, mutta sähkömies on, niin se on ruvennut kehittelemään itse kyllä. Katsotaan, pystyttäisiin mielenkiintoa itse tekemään itsekin. Katso siellä kuvata ehkä vähän, että minkä näköinen myö ei siellä on. Tän laite. Mikä se nyt on? Kyllä. Jotta pilikin vehkettä voisi tuossa samalla reissulla kateilla. Ja tosiaan mitä nyt pilikkimisen tullo, niin... Ja mitä nyt tuossa pilikkimisen tullo ja eilisenkin video, niin... Siellähän nyt on tuossa nämä... Siellähän tuossa ihmeteltiin ja... Miksi minä en laske pieniä takaisin, kun järvestä loppuu kalaat? Mulle on monta kertaa sanottu, että se on se viihdyttävi osio, on se kommenttiosio aina sillä minun kanavalla. Siellä on nimenomaan aina, niin tullaan päteemään milloin mistäkin. Onhan näistä puhuttu ja monet kerrot. Nämä on kanssa ihan saman kategoria männö nämä just nämä. Kun sinä otat niitä ja niitä kaloja sieltä, niin tapahtuu näin ja näin. Päteemistä, tietämystä, hirveätä tietoa on taas takana siellä. Ja minua ei kiinnosta niinku vittujakka, että miten joku muu tekee jonkun asian. Joo, tiellä on tämmönen rakennen. Siinä on itse tehty sähkötupakka. Paljonko tämä antoi nyt ulos? 2500 wattia tällä. 2500 wattia antaa. Nöö hyvä. Tämmöisellä laturilla sitten laattaa tämä. 2700 milliampere akku eikä ollut. Kyllä. 12.6 volttia. On tämä semmonen vehe, että tästä ainakin möhyä lähtee. Että minkä näköinen. Tämän näköinen vähe. Siinä näkyy voltti. Eikö näkyy? Joo. 12.5 voltti. Voi! Ei vittu. Tuon kanssa joutuis vähän totuuttelemaan, kun ottaa henkosia. Magneettikannella on tämäkin kehitetty. Mutta tämmösiä. Tuolta kun katsotaan, niin siellä on semmoset systeemit. 0.61 ohmi. Joo. Tässä tullut sitten tätä nestosa on tuolta. Marianne karki. Oliko se Marianne? Kyllä sen pitäisi. Marianne. Tuossa on kuulminttiä. Samurai. Tuolta salamiakki. Sieltä tullut sitten... No vittu tarkennan nyt. Creme brulee. Tämä on se jälkiruoka. Juttu. Sitten tullaan vielä yksi semmonen salamikki, se vanhan kansan salamikki. Tuommoiset purkit vielä yksi tullu, niin kyllä sitä antaisi nestetä. Niin. Tiedä, näkyy sitten kaikkea muita näitä. Siinä on perää roiski. Tuosta vedettäis sen persen reikkää. Persen reikkä lyödään tuosta, niin he health potion, niin sehän tarkoittaa health terveysjuttuja, niin persen reijän kautta tuosta, niin ei tarvi kahteen viikkoon nikotiini.
on koko ajan. Painakin tämä vähän enemmän. Semmonen systeemi on nyt tässä, katsokaapas ihmiset. Siinä on nyt auto onkin. Hommasin tämmösen viritelmän nyt. Katsokaa. Siinä on peruke. Pitkä peruke on ja siellä on sitten kolme harakoukku, kutonen. Numero kutonen ja nyt kun se ruppee sillä haaki ottamaan, niin nui. Nui se sanoo. Nui se ruppee sillä päpäättämään. Tämähän on tämmöstä kevyyttä. Mitä metallia liettumusta. Sieltä ruuvattaa näin. Tuo ruuvattaa pohja ja sieltä kun se lähtee haakista petäämään, niin tuolta saa löysät ja näin mikkästi. Siinä sillä on jalustat ja kaikki. Tämä otetaan ensi kerran sitten käyttöön. Lähdetään kaasikon reunasta ja tuommoisesta koettelua. Laitetaan auto onkin sinne. Ja siinä on koko ajan näkyvyys sitten, jos nää pilikkii samalla, niin ei tarvii kytätä siellä, jos on puusi. Ei tarvii semmoisella puupalikkasysteemillä nyt leikkiä, että näkyy selvästi ja pitkän matkan piehän, kun siellä rupeaa tapahtumaan. 0,30 on se siima tuossa ja sitten meillä on siinä tarjouksessa 3 eurolla. Paketillinen niitä 3 harakoukkuja ja peruketa löytyy ja kaikkea tarvikkeita. Näin nyt.